Ville on yksi näitä suomalaisia toisen polven huippukiekkoilijoita, eli isä Esa Peltonen, yksi suomalaisia legendoja myöskin. Ville yhtä lailla kuin Sami Kapanen tai Kimmo Kapanen on aika pitkälle varttunut Helsingin jäähallin käytävillä isän pelatessa. Pelaajana Villehän on ihan niin kuin käsittämätön. Semmoista ihmistä ei niin kuin ole, mikä näkee sen pelin. Se paikkailee muita pelaajia enemmän kuin kukaan ihminen pystyy jää näkemään, mitä se edes tekee. Kyllä se alkoi ulkojäillä ja tietysti vanhempien avustamana niin, että tietysti isä oli siinä vaikuttamassa ja äitikin ja käytiin sit luistelemassa ja kokeilemassa ja aika nopeasti aloin tykkää siitä tosi paljon ja en, olisiko ollut joku 3 vanhana tai jotain sitä luokkaa aloittanut luistelun ja en ole mihinkään joukkueeseen mennyt vasta sitten kun 7-vuotiaana, mutta paljon luistelin ja pelasin ulkojäillä ihan heti muistan sen kyllä. Nyt ollaan siis Klaukkalan urheilupyhätön kaukalossa ja se on koulu tuolla puolella yläaste, tuolla takana ala-aste ja ala-asteen kentällä mä oon aloittanut jääkiekkoharrastuksen ja luistelemisen ja muuta ja me asuttiin niin suurimman osan aikaa ihan tuossa 200 metrin päässä kisakujalla ja sijainti oli ihan kävelyetäisyys ja vielä sekin oli hyvä, että kuuli aina kun alkoi laita kopisee ja tiesi heti, että onko joku kaukalossa ja muuta. Että aika usein olin kuitenkin itse se eka, joka täällä lauko, ja varmasti aina viimeisenä, joka täällä vähän luisteli ja kaikki vapaa-ajat siltä väliltä. Kaukalo on sama niin kuin kesätkin. Vähän levyjä vaihdetaan, verkkoja joskus. Samanlaista touhuu. Niin. Ei ole varmasti käyttäjiä enää ihan niin paljon. Että se on hiljaa. Niin. Ajat muuttunut. Ne on niitä vanhoja NHL-pelaajia, jotka on pyörinyt. Hyviä muistoja. Tuossa nähtiin just vielä kentähoitaja Villekin oli edelleenkin töissä täällä. Ja niin kuin näkyy, niin jää on ihan priima kunnossa edelleen. Että todella hieno homma, että täällä on aina hoidettu olosuhteet kuntoon. Kyllä mä aamulla tulin tänne talvisin jäälle ja ennen koulua ja sitten tästä näin lähdin kouluun. Koulut oli ihan lähellä, että ei tarvinnut enää sit kotona käydä siinä välissä. Ja sitten koulun jälkeen niin äkkiä jotain naamaria välipalaa ja jos ei ollut ihan heti omia treenejä tai muita, niin tänne näin. Kaikki kaverit oli täällä kanssa ja pelattiin niin kauan kuin oli aikaa ja käytiin välillä syömässä, tultiin takaisin ja sitten oltiin 9-10 asti täällä jäillä. Että semmosia ne päivät oli ja täällä se kaikki vapaa-aika vietettiin ja täällä oli hyviä pelejä, oli vanhoja ja oli nuorempia ja kaikki veti tässä ihan 10-10 tai mitä tahansa, täällä oli kovat pelit käynnissä. Mä liityin ja menin ensimmäistä kertaa Nurmijärven Kurran treeneihin ja siinä just edellisenä iltana sitten ne kaikki varusteet ekan kerran päällä ja muistan kyllä sen hyvin, että Kurralla meillä ei ollut jäähallia eikä meillä ollut mitään tekojäätäkään, vaan sitten sain siitä kyydin sitten isältä tuonne Nurmijärven kirkonkylälle ja sieltä sitten joukkueen bussiin ja ajettiin Hyvinkäälle ja siellä oli tekojää ja siellä pääsin sitten ekan kertaa joukkueen treeneihin. Ja sen mä muistan, että ei ollut ihan samanlaista se luisteleminen niin kaikkien kamojen kanssa kuin ilman niitä kamoja se ulkojäällä. Oli aika nuori vielä silloin, kun isä aamujoukkueessa pelasi muuta, mutta sitten myöhemmin totta kai osallistui paljon silloin, kun piti kuljettaa sitten Vantaalle ja myöhemmin Helsinkiin ja muuta. Että
siinä sit vanhemmat osallistuivat paljonkin siihen kyydittämiseen. Mä olin maajoukkueen leireillä jo silloin Pohjola-leirin jälkeen. En ihan joka kerta, mutta aina silloin tällöin. Mutta muistaakseni vasta alle 18-vuotiaiden joukkuekaudella, siis silloin vasta pääsin ekaa kertaa edustamaan Suomea ja pelaamaan maaottelun. Hakki oli mulle semmoinen kuin peli-idoli, jota mä katsoin ja seurasin koko nuoruuteni ja aina varsinkin silloin tietysti, kun Hakki pelasi Suomessa ja IFK:ssa, että se oli niinku semmoinen, jota mä seurasin. Mutta siis kyllä se niinku oli Raipe oli yksi, se oli eka ketjukaveri siinä, otti just sellainen, oli semmoinen turva tavallaan heti. Ja sitten oli paljon, oli niinku Hantta ja Juti ja oli semmoisia niinku äänekkäitä johtajia siinä joukkueessa ja siellä oli paljon hyviä pelaajia, sitten Veikko ja tämmöisiä niinku, mä olin usein Veikon kanssa kämppis ja siinä oli oltava kieli keskellä suota, siellä puujalkaa lensi niin paljon ja muuta, mutta se oli makea joukkue kyllä. Se oli melkein se 2 vuotta se runko kasassa koko ajan. Ite on niin kuin sillä lailla alkanut ajattelemaan just tämän 18-vuotiaiden EM-kisojen jälkeen, että kannattaa ehkä satsata. Siihen asti mä oon ihan ollut koko ajan niin kuin koulu edellä ja hoitanut sitä tosi hyvin ja ollut koko ajan semmoinen niin kuin ajatus, että joku hyvä duuni, että pystyisi pelaamaan lätkää sen ohella, koska silloin kaikki niin teki. Meidän ikäluokan myötä niin me kasvettiin ihan koko ajan siinä samassa, kun jääkiekosta tuli Suomessa niin kuin ihan oikeasti ammatti ja SM-liigasta tuli ammattilaissarja. Mä en ainakaan olisi varmastikaan pystynyt yksin olemaan ehkä niin hyvä tai tehokas ja muuta. Mulle oli suunnaton apu sitten siitä taas, että me tavallaan niin kuin jostain syystä se kemia oli vaan niin vahva meidän kolmen kesken, että mua nähtiin niin kuin osana sitä ketjua enemmän ehkä kuin yhtenä pelaajanakaan jopa, että oli valtavia puutteita oli kuitenkin niin kuin itselläkin. Että. Se oli semmoista jonkunnäköistä kaaoksen aiheuttamista vastustajalle ihan kovalla luistelulla ja paikkojen vaihtelulla ja siinä kuitenkin sitten kaikilla erittäin nopeat ajatukset ja peliälyä ja muuta, siinä ei niin kuin tarvinnut sitä semmoista hirveästi sitä sovittua, vaikka olikin runkoja ja ylivoimille ja avauksiin ja kaikkeen oli olemassa, mutta ei mitään tiukkaa. Kehys oli ja siihen vedettiin sitten isolla sudilla kaikki kolme omat kuviot. Ja Jereen voi luottaa kaikki, kumpikin Saku ja minä, että joku aina hyvin puolustikin. Ja kyllä kaikilla oli kova halu sitä tehdä, mutta että kyllä se varmaan sitten siinä oli joku tämmöinen Sakun maagiset kiekolliset jutut ja mä sain itse sitten aina vähän aikaa hakeutui johonkin hyvin paikkoihin ja Jerellä oli se fyysinen elementti siinä kuitenkin siinä ketjussa sit vielä kaiken lisäksi. Suomen jääkiekossa oli ollut vähän tämmöistä kieltäytymistä ja kuppikuntia ja muuta ja sit kaikki niin kuin avattiin ja kaikki samalle pöydälle ja Kurre tulosen sai jotenkin aikaan ja saatiin niinku semmoinen niinku usko siihen tavallaan siihen semmoisen tekemisen kautta, että
tulokset tulee sitten kun ne tulee ja pelattiin vaan tosi hyvin ja tota, se oli vaan niinku se oli kaikki tämmösen pikkujuttujen myötätuuli, mistä tuli sitten ihan iso puhuri ja semmoinen, se meni vaan niinku oikeaan suuntaan koko ajan. Jos meitä niin kuin ihan oikeasti usko siihen mestaruuteen 94 kaudella, niin 95%, niin kyllä varmasti ihan 100% usko sitten jo 95. Kyllä se oli semmoinen kirje, missä tavallaan varmaan kaikki halus tai johtoryhmä ja Kurre halusi meidän tuntevan, että meillä on kaikkien tuki ja on niin kuin, siinä ei ollut enää mitään taakkaa, vaan se oli vaan lupa mennä. Hyvin sitoutti sen porukan ja varmaan sanoi osalle porukasta aika ajoissa, että suhun luotetaan. Sehän oli erittäin hermostunutta peliä silti alkuun ja Ruotsi painoi aika laillakin päälle. Ja, tuli semmoinen vastahyökkäys, johon sit pakit pudottiin ja Janne pääsi mun taakse viivalle ja mä jätin. Ja ainoa mitä mä mietin vaan, että mä pääsen maalille, että mä vähän blokkaan tuota jätkää, että Janne saa aikaa vetää. Ja sitten ekana sinne mahdollisille reboundeille ja hän tuli kun tarjotti meille siihen. Ja sitten muistan hyvin sen älyttömän energiapurkauksen, mikä sitten sen maalin jälkeen tuli, kun juhlittiin sitä yhdessä kulmassa siellä. Se oli hyvä semmoinen jonkunnäköinen keskialueen kääntö nopeasti, jossa Jere sitten vaihtoi mulle puolta ja pääsin sieltä vähän puolittain alueelle sisään. Ja näet, kun tekee ja ampuu ja kokeilee, niin aina ne välillä menee ja hyvältä paikalta pääs vetämään, että sinne upposi. Ja takas peliin se fokus. Se oli kans tämmönen jonkunnäköinen jopa tasavoimahyökkäys, jossa vähän leikkailtiin ja vaan yritettiin päästä pakin ohi maalille ja sieltä palkinto oli siellä sitten takatolpilla. Mä muistan ihan viimeiselle minuutille asti, niin kuin, että joku 30 sekkaa oli jäljellä, kun mä vasta, että hetkinen, nyt. Että silloin vasta ei ollut niin kuin, ei ollut pienintäkään semmoista, että olisi tullut alas tavallaan sieltä, mihin oli päässyt. Ja kyllähän mä koin sen ihan vaan niin kuin semmoisena, niin kuin, ihan kuin mä olisin kattonut jotain leffaa tavallaan, että siinähän ei sinänsä ollut ykkös- tai neloskenttää, vaan siinä oli vaan
neljä kenttää, ketjua, pakit, jotka pelasi sitä samaa peliä kaikki. Se niin kuin tuli sillä lailla ihan itsestään siinä kahden vuoden aikana kaikilta. Ja siitä oli niin kuin, silloin kun se toimi ja parhaimmillaan oltiin, niin se oli kyllä ihan eri tasolla kuin vastustaja. Oli se mahtava semmoinen veljellinen fiilis sen joukkueen kanssa sitten koko se illan ja tietysti edelleenkin. Kaikki tämä paripäiväinen sitten sen jälkeen, mitä siinä nyt tapahtui Sergelin torilla. Lehterän Teron kanssa muistaa, että joku jätkä nosti siinä keskisormeen pystyyn siinä alhaalla koko ajan. Että mä ajattelin, että kyllä me varmaan jotain ollaan nyt tehty. Että ruotsalaiset käy aika kuumana, mutta Kurre varmaan tiesi, että siellä käydään vähän näpäyttämässä heidän torillaan. Vielä niin kuin ihan normaali, kun ei tiedetty, että mitä odottaa lentokentällä tai sillä bussimatkalla kohti kaupunkia. Siis se oli ihan uskomaton se vastaanotto ja minkä määrä ihmisiä se sai liikkeelle. Kyllä mä muistan ne jotenkin ne typerät valkoiset college-paidat pukujen päällä. Aika klassikko kamaa kyllä. Mut siis torijuttu ja kaikki se, niin se oli semmoista, mikä niin kuin meni tavallaan itseltä ihan ohi. Kyllä se hienoja muistoja tietysti. Lähinnä se turnaus ja ne kaksi vuotta, kaikki se matka sinne, kun se huipentuu. Kyllä mun täytyy nostaa 95 lisäksi, niin kyllä tää Lillehammer tietysti sitten Torino ilman muuta, World Cup 2004. Ja tulee mieleen 98 MM-kisat myös Naganon jälkeen. Että kyllä ne kaikki olympialaiset siellä niin kuin on kuitenkin. Ne on niin isoja juttuja. Vancouver myös. Ville johtajan ominaisuudet ovat tehneet sen, että hän on ollut ehkä useammin kuin kukaan muu Suomen maajoukkueen kapteenin arvokisoissa. Ja se johtajuus, se tulee mielestäni aika pitkälle Villestä sisältäpäin. Ville ei välttämättä ole äänekkään kaveri aina. Sitten kun tarvii sanoa, niin sieltä tulee ja sieltä tulee kovin. Mutta se tekeminen, millä se näyttää sen esimerkin. Ja se, siinä on jotain semmoista, mä en tiedä mistä se on saanut sen lahjan, että se pystyy tuota peliä, koska mä koskaan kenenkään nähnyt pelaavan tuolta tavalla. Lehtisen Jere on ehkä lähimpänä, kukaan pääsee sinne päin. Et oli hiukan erilaisia siinä jutussa, mutta Villellä on joku semmoinen käsittämätön kyky pelata se peli niin kuin omaa peliä, mutta silti hän pystyy lukemaan omia, niin kuin oman joukkueen virheitä. Mä en ymmärrä, miten se edes tapahtuu. Kaikilla pitää olla kirkkaana mielessä se, että ollaan voittamassa. Mikään muu ei, että siinä ei saa tulla pienintäkään puhallusta sen jälkeen, kun ollaan päästy finaaliin tai se, että mitään ei voita, jos ei ole rohkea.
No kyllähän ne on niitä tunteita ja upeita. Huonot fiilikset unohtuu, että kyllä ne on ne hyvät muistot ja tota ne joukkuekaverit ja millä lailla ollaan menty jostain tiukasta paikasta läpi tai muuta yhdessä. Kyllähän se niin kuin on se, että kun kaikki 20 tekee sen homman satalasissa ja voi katsoa tuosta silmiin ja tietää, että se tekee sun puolesta yhtä paljon kuin mä teen sen puolesta, niin se on paras fiilis.